kuolet. Tuut sieltä. Tuon tuo. Powerline pitkin siis. Ai mä mietin jos... Onko se nopeempi? Mun mielestä se on nopeempi ja turvallisin reitti. Näet sä niitä korkeita taloja? Joo, ne on ihan tuolla horisontissa. Koskaan niin hyvä, mä enhän tälle ketään pelaa, mä saisin ihan nelosen täältä. Damn. Oon mä täs Bane kohdalla just. Ilmeisesti. Joo. Nyt mä alan tulee tuot tiet pitkin. Tai menen tonne tielle. Lipast siihen. On. Yes. Mä oon hirveellä on zombeja perässä, enkä mä vitti ampuu niin. Juokse pakoon. Mulla on siisti aimpoint tähtäin. Tämmönen samanlainen, mikä mulla on tossa kuula-aseessa. Anne. Anne, mä oon tässä raiteilla. Joo. Just tullut tästä baseista ohi. Onkohan noin naiszombit heikompia, kun tää kuoli yhdestä iskusta, mustankirveen iskusta. Varmaan. Seksismiä. Dean Hall, the sexist. Onko mulle juotavaa? On. Vaan mikä mulla alkaa ruoka loppu. Kyykki siellä saatana puorella. Missä nyt on? Mä oon tässä Chernos, vai mikä tää on? Chernokorska. Niin. Cherno, lyhyen. Jääkö sä just täältä läpi näitten raiteiden kaa? Läpi kaupungin. Aiko. Mr. Rabbit. Woodstep. Tyyppi tää. Tapoin sen vittu. Luuttas. Jep. Kato ettei sillä oo kavereet. Totta. Mä alan lähestyä tätä kaupungin rajaa. Mä lähdin vittu karkuun täältä, mä uskallin olla täällä. No.
tulla vaikka mä vastaan sinne bensa-asemalle. Joo, mä menen tonne metsään kokonaan. Mä otan kypärän päähän, mut se ei näy. Oh. Mulla kävi muuten hyvä, se löi mua kerran, se osui tohon mun kypärän, sit kuului vaan klong. Eikö mulla tapahtunut mitään? No joo, on kasi joku semmonen. Aika nopea toi pesarikin tainuttuma. Musta tuli, että kaikki tainuttaa aika nopea, jos ne saa pari hyvää iskua. Mm. Saiko se tyyppi tarpeeksi, kun kaksi kertaa se kävi niin kuin pysäyttää sen silleen, get down, get down. Mm. Toisella kerralla ryöstetään se ihan kuivin verestä. No niin, mä oon nyt tässä lentokennän rajalla. Näissä niitä aitoja vai? Joo. Mä oon siellä metsikössä. Mä näen ne aidat myös sen rajan. Mä lähden tuossa kentälle päin. Oot säkin metsäs? Olen. Mä oon täällä vähän niinku vähän ylhäällä täällä kukkulalla. Mä näen sen kukkulalla. Näet sä sitä poliisiasemaa? Siinä on heti semmonen poliisiasema, se joka rakennus. Tässä on liikaa näitä puittia. Tuu tänne aidalle. Mä oon tässä mistä metsä. Raja loppuu. Okay. Se on kuusio. Näet sitä vartiotornia? Joo, näen. Mäkin näen sen. Nyt mä tuun tähän aukealla. Joo, mä näen sut. Mä oon tässä vieressä. Ota ase käteen. Eikö mennä tonne metsään eka? Saat vähän juottaa mua. Pystyt sä heittämään tää eri kanttiin? Joo. Tuossa. Ota. Kiitos, kiitos. Mä droppaan ton PU-skopeen ja ton long range-skopeen. Siinä ne on. Joo. Mä vaan teen vähän tilaa tänne.